Mä ihan rakastuin tähän paikkaan ikihyviksi. Kunnon nilkanpyörähdyskivi. Aha, nyppylä. Kivikkoo, vitsin upeeta. Nimetön. Helpompaakin polkua. Sovitaan taas sitten sen puita. Tästä sä dumppaat itses hiekalle ja Madeira-simulaattori. Laivojen määrää. Kyselemässä laivan omistajiltani. Ja siitähän se menee. Rupes se melkein härsyttää. Toi kuulosti tosi väärältä. En mee illaksi kotiin saunaa. Morjesta pöytää. Ja tervetuloa meikäläisen mittapuulla yhdelle tärkeimmistä polkujuoksuista ikinä. Nyt ollaan nimittäin Päijänteen kansallispuistossa Kelventeen saarella. Ja me ollaan perheen kanssa leiriydytty tohon Isohiedalle. Tossa näkyykin se meidän leiri. Tää on siis tämmönen aivan käsittämättömän upea, pitkä, varmaan puoli kilsaa pitkä hiekkaranta. Ja tästä lähtee sitten reitit tonne etelän suuntaan. Tää on semmonen hyvin pitkän omainen saari. Me lähdetään nyt tonne etelään ensin. Ja mä kierrän kaikki mitä täältä löytyy. Tulee semmonen noin 19 kilometrin kiekka. Päätellään tää sitten tonne pohjoispäätyyn. Jes, vitsi, mä oon odottanut tätä reissua aivan sairaasti. Mulla on ihan älyttömän kovat odotukset täältä. Mulla on sen ajatus, että tää on niin kuin maailman upein reitti. Mutta mulla ei oikein ole mitään hajua, että kuinka hienoissa maisemissa tää isolta osin menee vai meneekö. Mutta nyt otetaan siitä selvää. Siis kattokaa nyt tätä. Tää on niin sairaan upea mesta. Tää on ihan niinku tulisi johonkin ulkomaille. Ei morjes. Tulkaa tänne leiriytymään, hengailemaan, juoksemaan, veneilemään. Me tultiin suppilaudoilla. Kanootilla pääsee kivasti. Tossa on lähellä semmonen ihan virallinen parkkipaikka, missä on laituri. Ja siitä ei oo kuin 2 kilsaa lyhintä tietä suppilaudalla tulla tänne rantaan. Mä laitan tähän semmosen pienen kartan, mistä vähän näkyy, että miten pääsee. Noniin, mutta nyt jorinat sikseen, lähdetään juoksemaan. On puita. Katsotaan mikä täällä on. Keittokatoska. No, tää on tämmönen niinku iso sateensuoja. Et tässä vois vaikka just venailla omaa venekyytiä, jos on jotain sovittuna tai muuta. Joo, lähdetään jatkaa. Mä oon ollut täällä kerran aikaisemmin ja silloin mä laitoin tähän puun alle mun telta. Se oli just tossa. Ja sitten tästä mä kattelin aamulla, kun heräilin. Tosta meni tukkasotki ja käveli ohitte just silloin. Se oli ihan pikkusen maaginen aamu ja koko reissu. Mä ihan rakastuin tähän paikkaan ikihyviksi. Tuolla suoraan vastapäätä näkyy semmonen saari, olikohan se joku Lietsaari tai joku. Siellä on semmonen upea hiekkaranta nokka, mutta se on käsittääkseni tosi suosittu paikka veneilijöille, niin se on usein ihan tupaten täynnä. No niin, nyt vähän niinku sukelletaan pois tästä rannan tuntumasta pikkuhiljaa ja mennään näitä sisämaareittejä. Tämähän on tämmöstä helppoa mäntykangasta, todennäköisesti koko reissu. Yhtään en tiedä millaista täällä on niinku korkeuserojen suhteen. Tuolta kun tultiin vesitsen, niin kyllä näkyy, että täällä on kukkuloita, mutta en mä tiedä miten tää reitti menee. Ihan kiinnostavaa nähdä. Mutta tämmöstä helppoahan tää on. Saattaa tulla ihan kohtuullisen nopea reissu. Täällä on niinku 2 niinku reittiä. Vähän niinku pääsee eri reittiä etelään ja pohjoiseen. Osittain mennään kyllä täysin samaa. Mutta ihan tosi kiva, että ei tarvi mennä kuitenkaan ees taas täysin sama. Siis täällä on aivan käsittämättömän kaunista. Mä rakastan tämmöstä mäntykangasta ja tää kyllä tarjoilee. Mut nyt me tullaan heti johonkin seuraavaan tämmöiseen leiriytymispaikkaan. Tossa onkin vessa ja puuvaja. Käydään tsekkaa. Tossa on kans tommonen niinku
muodostunut tommonen oma lampi. Siihen on kasvanut tommonen kangas, missä on kaislikkoa. Joo, mennään kattoo mikä tää paikka on. Onks tässä... Kartta sanoo, että tää on karhun kämmenen. No niinhän se on. Tuossa lukee. Puita on täälläkin ja hienoja kirveitä. Saa notskipuut tehtyä. Täällä on joku mesta. Joo. Tosi hieno. Tosi hieno. Tää on vähän suojasampi kuin moni muu paikka. Joo. Tuolla on noita isoja laivoja parkissa. Se on semmoinen juttu täällä, että porukka tulee isolla veneellä, parkkeeraa johonkin hienolle rannalle. Sitten siinä asutaan vähän niin kuin jossain camping-alueella. Ja sitten pikkuveneellä saatetaan tehdä iskuja kauppaan tai johonkin. Tää on aika erilainen kuin missään muualla järvillä mun mielestä täällä Päijänteellä. Tämmönen erilainen kulttuuri. Tuolla on hienoja veneitä. Ai. Nyt on hetki vähän teknisempää. Oikein tästä pyöreätä kiveä, missä pitää olla tosi tarkkana. Kunnon nilkanpyörähdyskiviä. Tää on niin kaunista, kun täällä on tämmösiä tervaleppiä rannassa, niin on tämmöstä kivaa lehtipuumeininkiä. Sori, jos mä nyt vähän liikaa mehustelen tässä tätä luonnon kauneutta, mutta tää on vaan niinku mulle niin parasta Suomen luontoa, mitä olla ja voi. Aha, tuolla on muuten ihan valtava korkeusero, Nyppylä. Sieltä muuten menee sit paluureitti, eli kyllä verttiä tulee jonkin verran. Tosi kiva. Täällä menee tosi usein semmosia yhdyspolkuja näiden kahden eri pohjois-eteläsuuntaisen polun varrella, niin voi sitten halutessaan lyhentää tämän reitin aika lailla semmoiseksi, mitä tykkää. Käydään vähän vilkaisee, että millaista rantaa on täällä vähän pidemmällä. Täältä on tämmöstä kivikkoa. Joo. Ton niemennokan takana tuo oli se meidän ranta. Täällä on vähän... Ai vitsi! Siis ei tässä nyt niinku kauhean hyvä juosta, mutta perhana kun täällä on siistiä, upeeta, kaunista. Se on niin vitsin upeeta, että meillä on Suomessa kaikkea tällaista saakeli hienoa. Menee kylmät väreet, mä nautin niin paljon. Odotukset taitaa tulla lunastettua. Mites mä nyt pääsen takaisin polulle? Tuolta. Toistaiseksi ainakin tässä on menty koko ajan tätä järvenrantaa, niin on kyllä kivaa. Kivaa niin kuin maisemien puolesta. Tänne Kelventeellehän pääsee tuolta Padasjoelta vesibussilla, vesitaksilla, mikä se nyt sitten onkaan. Mut menee niinku reittimatkoja tänne. Siellä on sellainen hyvä satama, mistä lähtee. Se tulee tonne saaren eteläpäätyyn. Niin ei tarvi olla omaa paattia päästäkseen. Katsoo vaan itselle sopivat aikataulut siitä. Ja kyllä tuo näytti olevan jotain vesitaksi kylttejäkin, että varmaan saa privakyytejä vuokrattua, varattua, jos haluaa. Täällä on sen verran paljon näkynyt ihmisiä kävelyllä ja tuo rannassa, että kyllä huomaa, että on todella suosittu paikka.
Tässäkin aivan upea tämmönen suojassa poukama. Ei tuule yhtään. Ai että. Ois pitänyt tulla johonkin tämmöiseen paikkaan. Tuolla näyttäisi olevan kanssa puuveja ja huussi. Täällä on lisää campingia. Tää on nimeltään... Mikä tän paikan nimi on? Nimetön. Oikeesti. Joo. Hauska. Nimetön. On puita ja kaikkea. Vaikka onkin nimet. Ollaan suunnilleen puolivälissä tota saarta. Tosta lähettiin, tonne mennään, Likolahteen tonne ylös lopetetaan. Okei, täällä sit kuitenkin on aika paljon tämmöstä kivikkoa. Ei tää ollutkaan niin helppoa, mutta ei se mitään. Siis tää on ihan kauheeta, kun mun tekis vaan koko ajan mieli ihastella tota järveä ja kaislikoita ja kivikoita ja kaikkea, mutta pakko se on vaan edetäkin välillä. Mä jo tossa hetken luulin, että joko me tultiin eteläkärkeen, kun loppui vähän niin kuin maa kesken, mutta se olikin vaan sellainen hämyniemi. Ja jatketaan toiseen suuntaan taas lisää. Tää tulee taas lisää hiekkarantaa. Taitaa olla joku isompi tämmönen telttailualue taas. Täällä on tosi hyviä tasaisia telttapaikkoja joka paikassa. Nyt näyttää muuten puutilanne huonolta. No on siellä vielä muutama karahka jäljellä, että saa vähän maggaraa tulisteltua. Nimettömästä me tultiin. Ollaan tuolla. Sitten on vielä joku Hinttolan hiekka. Ja sitten se Kirkkosalmi, se päätepiste, missä tehdään uparit. Matka jatkuu. Täällä on näköjään nuotiopiiri. Hetki, eikö joo. Täällä on taas tämmönen pieni niemennokan kierto. Okei, tää on jotain. Ei ehkä ihan virallista polkua, tää ei ole kai kuljettu. Ei se mitään. Täällä on kyllä kiveä kiven perää koko ajan. En tiedä, onko se nimenomaan tää länsiranta, missä sitä on. Eikö se vähän sillai mene, että kun jääkausi oli, niin eikö se liikkunut vähän niin kuin idästä länteen enemmän? Jotenkin suunnilleen silleen, niin onko sitten länsirannalle niin kuin dumpattu ne kaikki kivet? Meneekö se jotenkin sillai? Siis kattokaa nyt, tämähän on ihan sitä rakkakivikkoakin. Herra jestas. Tosta kun mä tosta Kyyränlahdelta lähdin tätä länsirantaa, niin tää on selkeästi tämmönen ei niin suosittu osuus, koska hyvä polku siis ei siinä, mutta se huomattavasti vähemmän kuljetun näköinen ja tämmönen hankalampi. Niin, mun piti pistää pieni välitsekki. Ollaan 5,3 kilsaa menty. Keskitahti 7,32. 35 metriä nousua, eli sitä ei ollut juurikaan. Keskisyke 136. Hyvä. Kulkee siis ihan sairaan hyvin. Missään ei tunnu miltään. Toi jännetuppinilkkakaan ei ole vihotellut millään tavalla, joten oikein hyvä.
Ja yllättäen taas tultiin pienelle rannalle. Näitä on täällä siis, vois sanoa, että loputtomasti. Tosta varmaan lähtee taas semmonen yhdyspolku. Ja me jatketaan tonne päin. Nyt on ollut kyllä raskasta polkua. Mun vauhti on joku 7 ja tuntuu siltä, niin kuin mä juoksisin jotain alle 5 asfalttilenkkiä tai 5 semmoista, tiettäkö. Siis niin kuin tosi kivikkoista ja työlästä. Ai, kattokaa, taas tuli. No ei tää ei ollut niin paha. No on tässä nyt aikamoista murkulaa taas. Se siitä helposta nopeasta lenkistä. Mutta hauskaa on. Juossu on pystynyt siis ihan melkein koko ajan. Et niin pahaksi ei oo mennyt. Ihan pari lyhyttä kävelypätkää. Oho, syke 158. Taisin myös vähän innostua. Jahas. Hintolan hiekka. Sieltä tultiin Kirkkosalmeen kilsa. Katas karttaa. Tiedätkö meidän oikeesti? Ei kyllä tosta menee rantareittiä vielä. Mä nyt päätin, että mä menen tätä rantaa pitkin niin paljon kuin mahdollista. Ainakin tänne etelään päin. Vaikka tää on vähän kivikkoa, mutta mä oon siis nyt 7 kilsaa mennyt. Ja mä en ole vielä kertaakaan ollut tyyliin 10 metriä kauempana tosta rannasta. Siinä mielessä ihan sairaan hieno reitti kyllä. Mutta nyt on kyllä, tää ei ollut ehkä ihan juoksijareittivalinta, mutta tää on nyt myös tutkimusseikkailu. Mut hienoa. Mut joo, tosta kyltiltä, jos siihen meette ja juoksette, niin ei kannata tulla tätä rantaa pitkin. Täällä ei voi juosta. Tän on nyt pakko olla heistä jotain kivikauden jättökivistöä. Ihan 100 varmaan. Sairaan hienoa. Mut kyllä mä voisin kohta taas ottaa vähän helpompaakin polkua. Ei tää tästä nyt parane. Tätä voi jo juosta. Ei nopeasti, mutta voi. Terve. Ai. No niin, no ei se ollut kahden pitkä pätkä sentään, että ehkä mä voin vetää sittenkin vinkkini takaisin, että me sittenkin toi kaunis kivikkokohta tosta niin kuin sightseeing mielellä ja sit juoksu jatkuu. Mä kattelin, että tonne Kirkkosalmeen veisi vaan niin kuin yksi reitti, että me joudun menemään ees taas. Mutta se oli vaan siinä kartassa, siinä kansallispuiston kartassa, että mukamas yksi reitti. Mutta todellisuudessa täältä pääsee eri reittiä pois. Nyt oli taas siis plussaa odotuksiin nähden, että pääsee uusiin reittiin näkee enemmän kuin mitä ajattelin. Ihan kohta ollaan tuolla eteläkärjessä. Tossa näkyy vähän keskikumparetta. Mulla on vähän semmonen kutina, että paluumatka mennään aika lailla koko ajan tuolla keskellä kumpareita ylös ja alas. Saa nähdä, pitääkö arvelut paikkansa. Mut sen mä voin sanoa, että näitä rantoja täällä on aivan loputtomasti. Aivan loputtomasti. Niitä on ihan koko ajan lisää. Kaikki yhtä hienoja.
kohta varmaan nähdään se venelaituri tai laivalaituri, koska se on ihan tässä. Nyt ollaan ihan eteläkärjessä. Tästä ei enää pidemmälle pääse. Mutta se laituri on jossain muualla kuin tässä. Tulenteko ehdottomasti kielletty. Joo, täällä tehdään tulet vaan nuotiopaikoille merkityille alueille. Ai että. Jos joku sanoo, että tää ei ole nättiä, niin se on väärässä. En ota vastalauseita vastaan. En mä tiedä, onko tää teille, jotka asutte rannikolla, niin onko tää ihan semmoista perustylsää vai mitä? Ainakin tamperelaiselle tää on jotain niin erilaista. Hei, nyt näkyy laivalaituri. Mennään käymään siellä. Tsekkaa minkälainen se on. Tuolla on joku tommonen iso keittokatos. Joku aitaus. Onks tää joku, että tähän voi laittaa turistit sitten aitaukseen odottaa laivaa, ettei ne karkaa. Tuolla ainakin saa tehdä tulet. No niin, Kirkkosalmi. Yes. Tähän mahtuu isompikin porukka. Tuolla on esteettömät vessat, puuliiteri. En mä niin jaksa mennä taas kattoon puita. Sovitaan taas, että siellä on puita. Ihan niinku ylläksellä. Silloin oli vähän heikompi happi. En mennyt siksi. Mutta nyt laiturille. Mars. Joo, tosta sitten tullaan ja mennään. Jos vaikka tuolta, mikä toi nyt oli, Padasjoen satamasta tuut veneellä, niin tohon sut sitten dumpataan ja tästä sä dumppaat itses hiekalle ja lähdet nautiskelemaan. Mutta me jatketaan matkaa. Tuolla näyttäisi olevan tommonen vähän niinku isompi opastaulu, niin kuin arvata saattaa. Täällä on lisää jotain puuliiteriä. Tässä on muuten jotenkin ihan äärimmäisen idyllinen näky jostain syystä. Tää näyttäisi olevan tyhjä puista, mutta tuo olikin se toinen liiteri, että tää on varmaan niinku vanha liiteri kautta varaliiteri, joku semmonen. Ja. Täällä on taas tätä beachia ja telttapaikkaa ihan huolella. Nyt näen ekaa kertaa ikinä tänne toiselle puolelle koko saarta. En oo täällä ikinä käynyt. Täälläkin on upeeta hiekkaa. Ihan tämmöstä hienoa hiekkaa. Ja pitkä biitsi. No ei nyt hirveän pitkä, mutta kuitenkin. Oi vitsi. Tää on kyllä yksi upeimmista kohteista, missä mä oon ikinä Suomessa ollut. Onks tuolla, hei, tuolla näkyy tommonen iso silta, missä on tommoset niin kun riippusiltasysteemit. Niin toi taitaa olla se pitkä kannas, mitä pääsee autolla. Oiskohan se jossain pyörätapahtumassakin mukana, toi reitti. Sitä on tosi monissa valokuvissa semmonen pitkä kannas. Mä oon aika varma, että toi on se. Mutta lähdetään jatkaa reissua. Okei, tästä lähtee ihan niinku iso tie tän kartan mukaan. No, katsotaan mitä se tekee meille. Ehkä nyt alkaa vähän semmonen helpompi osuus. Unohdin muuten ottaa suodatin pullon mukaan. Se jäi teltalle. Mulla ei ole kuin litran nestettä, mutta ei onneksi ole mikään pahtava lämpö, niin mä selviän kyllä. Ja hörppään sitten oikein kunnon vedet, kun pääsen maaliin. Täällä on muuten telttoja ihan joka paikassa. Kaikki rannat on enemmän tai vähemmän varattuja. Voi olla, että joudun pakittaa, mutta kyllä täällä polku jatkuu. Mennään nyt täältä. Nyt vähän eksyillään. Ei tää nyt niin paha voi olla. Okei, tää menee... En tiedä näkyykö... Tää menee... No... Tossa ehkä näkyy. Se menee tommoseen... ylimääräiseen niinku niemennokkaan, niin... En taidakaan mennä nyt sinne. Ettei tästä tule liian pitkää tästä mun reissusta. Mä lähden tuolle viralliselle reitille. No niin, nyt päästiin viralliselle reitille ja todellakin heti lähdettiin nouseen tänne Kukkulalle. Ekaa kertaa ollaan
kauempana rannasta kuin 10 metrin päässä. Katsotaan 8,6 kilsaa tuli ennen kuin lähdettiin nyt takaisinpäin. 742 keskitahti, keskisyke 141. Mä luulen, että mulla on helpompaa loppureitistä tän maaston suhteen, koska en usko, että täällä on tommoista kivikkoa, mitä tuo rannassa. Tossa on muuten ihan varmana pieni suppa, koska tän on pakko olla harjua. Siis eikö tää nyt oo salpausselän osa, tai niinku osa sitä samaa harjomuodostelmaa, mikä on salpausselkää ja kangasalharjua ja sitä, vai onko ne samaa vai eri? No anyway, pakko tän olla joku semmonen harjuhomma. Joo, täällä ylhäällä on selvästi juostavampaa baanaa. En ole varmaan yhtäkään kiveä nähnyt. Juuria on vähän, mutta äärimmäisen helppoa. Ainakin nyt alkuun. Oli jopa melkein semmonen pieni tunkkaus tossa. Ainakin 10 askeleen verran. Mut niin kuin nytkin huomaa, niin tossa vähän lähdetään taas laskeutuu. En siis paljon, mutta tää on nyt ihan erilaista kuin toi etelään meno rantaa pitkin. No niin, nyt saadaan ensimmäinen maistiainen tästä itärannikosta. Ja täällä on tämmöstä enemmän niinku vehreitä. Oho! Mä juoksin ehkä vähän vehreitä metsää. Ihan erilaista kuin tuo toisella puolella. Se tämmöstä vähän synkempää ja on koivua männyn sijasta. Vähän niinku olisi jossain Madeiralla. Siellähän se etelärannikko on semmoista kuivampaa, karumpaa. Sitten kun ajelet sinne pohjoiseen, niin se on melkein kuin jotain sademetsää. Niin tässä on nyt niinku semmonen Madeira-simulaattori. Siis mä näin just vilaukselta ton seuraavan rannan tai leirintäpaikan. Ja siinä on ihan sairaasti isoja laivoja kiinnitettynä. Katsotaan kohta vähän paremmin miltä näyttää. Täällä on varmaan sitten telttoja kanssa ihan huolella. Joo, porukkaa riittää. Kanootteja enemmän kuin laki sallii. Telttoja kanssa. Tää on joku tosi suosittu paikka. Siis mikä täällä on? Täällä on tämmösiä valtavia vanhoja laivoja. Morjes. Hinttolan hiekka. Joo. Onkohan porukka tullut tänne puolelle siksi, että tähän pääsee helposti? Vai että nyt tällä puolella on tyyntä. Mut siis, tää on ihan älytön. Kattokaa ne. Tätä laivojen määrää. Ihan niin kuin joku satama. Ja ollaan luonnonsuojelualueella. Todella hämmentävää. Kävin tuossa kyselemässä laivan omistajilta, niin sanoivat, että he ovat täällä sen takia, että täällä ei tänään tuule. Et ihan yksinkertaisesti siitä syystä, että siksi toi toinen puoli on tämmöistä laivoista tyhjänä. Käy järkeä. Joo, olipa hauska ilmestys. Mähän siis mietin tuossa aamulla, ennen kuin tänne tultiin, että olisiko pitänyt mennä tälle itäpuolelle, sinne ihan pohjoiskärkeen yhdelle rannalle, että ei tosiaan tuulis.
Mut sit päätettiin, että mennään tuohon Isohiedalle, kun se on semmonen tosi hieno iso ranta ja muu perhe ei ollut sitä vielä nähnyt. Niin halusin, että he pääsevät sen niinku kokemaan. Mut siinä tosiaan tuulee aivan sairaasti. Ja siinä kun rantauduttiin suppilaudoilla, niin aallot löi housut ihan märäksi siitä, kun pysähtyi rantaan. Mut kyllä sen pitäisi illaksi tyyntyä ja aamullakin olla vielä kohtuun rauhallista. Päästään aamulla sitten lähteen täältä kotiokkiin, kun ei ole niin kova tuuli. Koska muuten olisi vasta tuuleen suppilaudalla aika kova työ. Jas, Kyyränlahti 1.1. Joo, nyt näyttää siltä, että tonne ei mene mitään merkittyä polkua, niin lähdetään sisämaahan päin. Nyt on ollut todella helppoa. Ei niinku oikeastaan juuria eikä kiviä eikä mitään. Mä oon pahtanut tossa aika hyvääkin vauhtia välillä. Nyt pitkästä aikaa taas noustaan. Mukavaa vaihtelua. Edelleen semmonen jännä fiilis tosta laivapaikasta, kun täällä on jotenkin ihan semmonen omanlaisensa toi järvikulttuuri selkeästi. Mennään tommosilla isolla laivoilla ja hengaillaan biitseillä. Tosi siistiä. Mut toki ei nyt ihan jokainen pysty tommoseen. Tää on tommonen valtava paatti. Mutta pienemmälläkin pääsee. Nauttii samoista rannoista. Ihan vaikka sillä suppilaudalla. Mun piti kävellä ylämäitä. Ei tuu mitään kun kulkee niin hyvin eikä satu mikään eikä tunnu missään. Tuolla muuten taas aivan satavarma suppa. Kohta tulee joku lampi täällä harjun päällä. Katsotaan minkälainen mesta. Tuolla siintää jo. En tiedä pääseekö sinne vai mistä tää polku menee. Se on aika tuo alhaalla. Voiskohan toi olla joku niinku suppalampi? Mä oon täällä taas ihan tietäjänä, vaikka en tiedä yhtään mistään oikeesti mitään. Mutta menen tonne rantaan, jos sinne polku menee. Ja siitähän se menee. Ihan pakko käydä tsekkaa. Sen verran mielenkiintoisen näköinen ilmiö. Ja se on tosiaan kartalla ihan keskellä tätä harjua, että nyt ei tultu mihinkään järven rantaan sinne, tai siis sen Päijänteen rantaan. Tuolta ehkä pääsee taas eteenpäin. Tässä on mennyt joku tämmönen itse tehty tikashässäkkä. Ai. Jyrkkä. Vitsi kiinnostaisi tietää, että mikä tää nesta niinku on. Hieno. Tosi hieno. Täällä on myös ihan sairaankirkas vesi. Tuolla olisi olla hieno vähän sukellella. Ensimmäinen kunnon alamäki. Tässä äsken noustiin aika korkealle tän paikan mittapuulla ja nyt itse asiassa taidetaan laskeutua rantaan asti ja tullaan takaisin sinne Nimettömänlahteen. Sitten ollaan hetki ilmeisesti eka kertaa niin kuin samaa reittiä mitä tullessa ennen kuin taas pitäisi päästä erkaantuun sitten uudelle reitille. Tai että ihan sairaan kivaa. Vitsi mä oon nauttinut, kun mä oon nyt päässyt juokseen oikein kunnolla polulla Ylläksen jälkeen. Nyt mä oon oikeesti juossut koko ajan hyvää vauhtia. Ylämäkiäkin oon juossut, kun siellä Ylläksellä sitten tuli niin paljon käveltyä, että rupesi melkein härsyttää. Nyt on kyllä korjaava kokemus. Ai morjes. Oho. Hui, pääsee kovaa.
Okei. Mielenkiintoista. Täällä on tuuli yltynyt aivan sairaasti. Ihan valtavat aallot. Mikähän meininki siellä meidän leirissä on? Onko siellä yhtä kova tuuli? Toivottavasti se yöksi vähän laantuu. Voi muuten vähän teltta heilua. Toi kuulosti tosi väärältä. Mutta jatketaan matkaa kohti nimetöntä. Ja nyt ollaan tässä nimettömällä ja nyt lähdetään uudelle reitille pohjoista kohti taas. Mennään täällä enemmän sisämaassa. Joo, tossa tultiin vaan äsken pitkä pätkä samaa reittiä, mitä mentiin tonne suuntaan. Ei siinä ihmeitä. Mutta nyt mennään taas selkeästi tänne harjun päälle. Nyt johtuu jopa tunkkaa. Muutaman metri. Ai. Mut siis nyt 14,7 kilometrin perusteella tän voi jo ristiä kyllä polkujuoksijan paratiisi rantalomakohteeksi. Aivan mieletön paikka juosta. Aivan minttiä polkua. Upeita maisemia. Vettä ympärillä. Ai, ihan siis tosi upea paikka. Yksi parhaista paikoista, missä on ikinä juossut. Menee varmaan, en mä tiedä, top 3, top 2. Siis ihan siellä kärkikahinoissa. Ja sitten kun tosiaan pääsee teltalla nukkumaan tommoseen upeaseen hiekkarantaan, niin mikäs siinä ollessa. Nyt ollaan muuta aika korkealla. En tiedä miltä näyttää, mutta ensin on jyrkkä pudotus. Sitten tonne loiva tonne rantaan. Ihan sairaan hieno kohta. Tässä kun olisi vähän vähemmän puita, niin olisi niinku vielä upeampi, mutta en valita. Ai. Et jos sulla on mitään mahdollisuutta tulla Kelventeelle juoksemaan, niin tule ehdottomasti. Vahva suositus. Täällä on paanaa. Nyt onkin sitten yhtäkkiä tämmöstä ruohikkoa ja marjapensaita ja sitten laskeudutaankin alas ja tuolla on hetken näköjään jotain kuusikkoa ja sitten tarvitaan jatkaa heti taas Mäntykangasta. Joo, tässä on tämmönen mini-kuusimetsäalue ja sieltä poistuttiin nyt. Vitsi, hauskoja. Hop. Ilmeisesti Koukunlahti tuo, sit Karhunkämmen 800 metriä, eli tässä on ilmeisesti tosi lähekkäin 2 paikkaa, leiriytymispaikkaa. Tuolla on huussit ja puut ja täällä on taas porukat laivalla, koska täällä ei tuule. Vitsi, fiksuja nämä paikalliset. Ne tulee tänne Poukamiin, missä on täydellistä. Ja me mennään sitten tonne tuulisille surkkurannoille. No, ensi kerralla sitten viisaammin. Jatketaan matkaa. Edelleen päästään uutta reittiä saaren itälaitaa. No niin, tossa oli äsken kyltti, että rantapolku tai harjupolku. Eli nyt vahvistui, että tämä on harju. Mä en oo puhunut ihan soopaa. Jes. Noustaan taas. Oi. Nyt ei viitti enää juosta ylämäkiä. Rupee pikkusen tuntuu. Mä oon sen verran ollut tässä innostuneella tuulella, että ei nyt nostella sykkeitä ihan liikaa VK:lle. Se ei ollut tälleenkin tarkoitus, vaikka ei se nyt haittaa, vaikka vähän kikkailee ja pitää hauskaa. Kyllä elämässä pitää hauskaa. Ei aina voi vaan reenata ja
Nyt pidetään hauskaa. Kyllä. Koska en tiedä, koska pääsen tänne seuraavan kerran, niin minä haluan pitää täällä hauskaa. Täällä voisi vetää porrasreeniäkin. Siinä on jyrkkä meinaa. En mee. En mee. Jatkan matkaa. Saatte tulla itse testaamaan, että voisiko tuossa vetää porrasreeniä. Et jos kotikulmien portaat on jo koluttu liikaa, niin tuu Päijänteelle tekeen porrasreeni. Illaksi koti jos saunaa. Nyt mä otin pienen detourin tosta polulta, koska tänne menee polku tonne alas, mut ei tuolla oo mitään hirveän ihmeellistä. Niin enpäs jaksa nyt laskeutua tuota jäätävää mäkeä. Mut tonne menis polku ja siellä itärannalla olisi, en mä tiedä mitä siellä on. Ketään siellä ei näy. Täällä on siis joka ikinen ranta on ollut varattu yhdellä tai useammalla teltalla, mutta tuolla ei näy mitään, joten en mene minäkään. Nyt mä oon ihan kohta lähtöpisteessä siellä Isohiedalla. Ja olisi tarkoitus siitä sit jatkaa vielä sinne ihan Pohjoiskärkeen Likolahteen kattoon, että mikä meininki siellä on. Se on siellä itäpuolella kanssa, niin veikkaan, että sielläkin on jotain konkareita laivojensa kanssa nautiskelemassa hyvästä tuulettomasta ilmasta. Täällä ei ole onneksi ihan niin paha meininki kuin siellä yhdellä rannalla. Siellä oli niinku paljon isommat aallot. Käydään moikkaan perhettä nopeasti ja jatketaan matkaa. Taidaan juoda vähän vettä. Likolahti 1,1 kilometriä. Se on päätepysäkki tälle videolle. Kysysin tosta, niin on kuulemma helppoa mukavaa polkua tämä kilsa. Ja siltä kyllä näyttääkin. Tämähän on ihan tämmöstä highwayta. Joo. Joo, siis tämähän on ihan sen näköistä, että täällä on ajettu jollain autolla. En tiedä, voihan se olla, että tää on joku huoltoreitti. Tai sitten tää on vaan ihan käsittämättömän suosittu pätkä Likolahden ja Isohieden välillä. Ei täällä ole missään ollut tällaista. Mä tulin tossa pitkän ylämäen juosteen ja mentiin kunnolla vauhtikestävyyden puolelle, mutta oi terve, kun tuntuu hyvältä juosta ja vähän hikoilla. Ei vitsi. Nauttii. 18 kilsaa täynnä. Tossa on kans joku vähän isompi paatti. Saaga laiturissa. Ei siis mitään hajua, että onks toi joku yleinen laiva, minkä kyydissä pääsee vaikka sinne Padasjoelle, vai onks toi jonkun yksityisen. Mutta iso on toikin purkki. Ja tuolla Likolahdessa niitä on kuulemma lisää. Siellä oli vaimo käynyt lasten kanssa, niin siellä oli ollut jotain konkareita laivallansa, jotka on täällä 30 vuotta pyörinyt. Ja ne oli tietysti, että ai te ootte siellä Isohiedalla, että muut fiksut tulee näihin tuulettomiin mestoihin. Ihan kohta ollaan perillä. Tuossa on joku huussio. Tuolla on jonkun, onko telttasauna kuule? Ihan näytti telttasaunalta. Mutta biitsi on vielä vähän matkan päässä. Mennään vilkaseen. No juu, täällä on taas laivoja. Joo, täällä on Likolahti. Hieno paikka. Tää näytti kartassa jotenkin hirveän pieneltä, tietysti kun sitä vertasi siihen Isohietaan, mutta todella tilava, hieno ranta tämäkin. Saattaisi olla, että tosta vielä polku jatkuisi tonne ihan Niemenkärkeen asti, mutta ei mennä sinne enää.
kyllä tää vähän niinku reitti loppuu tähän. Tossa muuten, tuolla on Padasjoki. Me ollaan täällä Kelventeellä, niin tosta pääsee laivalla. Tossa on Lietsaari. Siellä on hieno se hiekkaranta, mikä menee semmoisena tikkuna sinne järveen. Mutta sitten jos haluaa tulla autolla mahdollisimman lähelle tätä saarta, niin tonne Höysniemeen. Tuolla ton tien päässä, tossa on parkkipaikka. Sinne sisäitään täältä, tuolta tonne. Sitten tosta pääsee tosi pienen matkaa suoraan tänne saarelle. Tossa on se iso hieta, missä me ollaan. Jes. Hyvä. Mutta mä taidan pistää, kuulkaa, videon tässä kohtaa pakettiin. Olipahan ihan mielettömän upea juoksu, tai jatkuu vielä kilometrin, mutta joka tapauksessa aivan mieletön paratiisisaari polkujuoksijalle. Todella makeeta polkua. Vahva suositus. Tuu joskus käymään, et kadu. Ja jäät teltalla yöksi, niin saat vielä nauttia sitten aamuauringosta ja aamukaffesta jollain hienolla rannalla. Mutta muista katsoa tuulen suunta, että kummalle puolelle saarta leiriydyt. Otetaan vielä statseja, mitä kello näyttää. 18,8 kilsaa nyt, mutta menee sitten vähän yli 19. Keskitahti 7,39. 250 metriä verttiä. Keskisyke 104,8. Joo, mä vähän innostuin tuossa lopussa. Joo, hei, ihan mieletöntä, että olit messissä. Mulla oli ihan sairaan hauskaa. Toivottavasti video oli kiva katsella. Nyt pillit pussiin, uimaa, syömää, perheen kanssa viettää iltaa. Hyvä. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moi!